Joo, eli tervetuloa tähän Rikosen Ollen vaalikampanjan avaustilaisuuteen. Ja miksi me ollaan tässä tällä porukalla, niin meillä on yhteinen tahto, että tältä Keski-Karjalan alueelta saadaan kansanedustaja. Eli ollaan tosi mellään liikkeessä. Ja kaikkihan alkoi jo pari vuotta sitten. Ehdokkaaksi lähteminen ei ollut ihan soiteltiin ja keskusteltiin. Kyllä sitä piti ihan vakavasti miettiä, mutta tuntuu, että niin tämmöinen porukka kysyy, niin siihen pitää tietysti suhtautua vakavasti. Ja kun tämä eduskuntakausi on ainakin julkisuuden kautta näyttäytynyt kuitenkin tämmöisenä aikamoisen farssimaisenakin osittain. Ja minusta se osittain antaa myöskin hyvin suureltakin osin antaa väärän kuvan ne asiat, mitkä on suurimmin olleet pinnalla tässä viime aikoinakin. Että se antaa kyllä väärän kuvan siitä ihmisille, että mistä on politiikassa kysymys. Siinä on kuitenkin kysymys ihan perustavanlaatuisista asioista. Meidän mitä lähemmäs vaalit tulee, niin silloin puhutaan oikeasti isoista asioista, puhutaan väestön ikääntymisestä, työurien pidentämisestä, eläkeiistä. Puhutaan todellakin, niin kuin sanoin, että miten julkinen talous pannaan kuntoon, valtion velkaantuminen kuntoon, rokotetaanko kuntia, mikä on kuntien määrä, kuntatalous, miten valtion talous tervehdytetään, onko se verotuksen keinoin vai leikkaustiellä vai mitä. Eli puhutaan ihan oikeasti niistä ruisleipäasioista, niistä pitäisi puhua erää. Otan kuitenkin sen varauksen, että nämä sivut tulevat kehittymään toivottavasti vielä huomattavasti seuraavien kuukausien. Kiitoksia tiedotusvälineille. Kiitoksia.